isompaa jätkäpäällä. Se on taas pitkästä aikaa aika värjätä näiden E30 kanssa ja mistähän sitä jatkaisi tällä kertaa. Sehän on taas miljoona hommaa kesken tässä ja Mikko valmista, mutta pitäisikö katsoa ensimmäisenä nuo jarruhommat tuolta noin, kun niihin on vähän uutta palikkaa nyt kokeiltavaksi. Katsotaan passako ne paikalle ja tehdään sitten jotenkin oikeita hommia ja sen jälkeen vaikka. Jep, eli viimeksi tosiaan kokeiltiin vähän jarruja paikalle ja ne ei ihan istunut. Mulla oli tämmönen 4 mini spaceri tuolla laakerin takana, millä saatiin tuo levy ylti täältä raidittangosta ja muuta. Mutta se oli vähän turhan kaukanakin ja se ei muuten toiminut ihan täydellisesti. Niin sitä varten mulla on tämmönen uusi spaceri, eli tänne ihan napaan ja levyn väliin on tämmönen vesileikattu 2 millin teräksestä. Kaveri mulla vesileikkasi tämmösiä kun piirtelin, niin tämä tulee tänne spaceriksi. Ja sitten tässä oli tämä vanhan mallin jarruusteri, tai oikeastaan tämä oli jo monennäköinen aikaisemmin, mä tätä modasia pyörittelin ja kaikkia, niin tämä oli tosiaan täällä viimeksi, mutta nyt on sitten vähän uudempi versio, tämän näköinen, niin kokeillaanpa tämä. Tämä levy oli tosiaan kumminkin, kun tämä on niin iso, kun tähän nyt saa mahtumaan, niin sen verran pienempi, että ei ihan mahu niin nämä jarrussa tulla nämä kohdat ottaa vähän tänne kiinni, että ei saa sisemmäksi, ja se tosiaan piti saada vähän sisemmäksi, niin sitä on nyt sillä vähän niin pyöräytetty tuonne suuntaan, että saisi tuo jarrussa tulla sisemmäksi, että se ottaa mihinkään kiinni, niin kokeillaanpa menisikö se tällä näin nyt paikalleen. Ja sitten tämä adapterihomma, eli koska se 4 milliä oli sopiva, että se oli samassa linjassa tämä levy ja tuo satulan kanssa, niin nyt kun tämä on vaan 2 milliä tämä spacerihomma, niin tämä pistää tässä pikku 2 millin spacerit tästä kokkeeksi. Katsotaan miten se lopullinen adapteri sitten menee, mutta pistetäänpä tämä 3D printattu varsio eka tällainen näin. Tänne se pitäisi edelleen pysyä linjassa tuo syvyyssuunnassa tämä homma. No niin, olipas pikku aivopieroli, jonka takia pisti tämä adapterin täällä väärinpäin paikalleen, mutta nyt tämä tilanne näyttää jo paljon paremmalta, eli täällä meillä on ihan minimaaliset tilaa, mutta on kumminkin tilaa, mahtuu pyörimään. Satula on nyt keskellä levyä tuossa, tämä linja on nyt keskellä tuossa nappaa, eli aletaan olla hyvin lähellä. Täälläkin ollaan niin just oikeassa kohdassa, jostain sitä se on toinen kiinnityspiste vielä väärässä kohdassa, koska tänne mahtuu sormi, mikä ei pitäisi olla mahdollista. Pitää pikkusen kääntää tuonne päin, jossa tullaan, mutta tää on aika hyvä alkaa olla, että näköjään tätä toista reikää vielä vähän pitää sisemmäksi siirtää täältä, niin sitten tuo adapterihomma alkaisi olla valmis siltä sille. Aika hyvä, että ei muuta kuin seuraava adapterin tekkoon ja kokeilee taas ensi kerralla passako se sitten kohdalle. Tää nyt ottaa vähän paremmin mittoja, kun tämä meni sen takia vituksi, kun en hoksannut mitata sitä, että kuinka kaukana nämä pultireijät on tästä keskireijästä, kun tätä niin liikuttelee tässä siihen nähen, niin se meni vähän niin kuin arvauksella ja eihän se mennyt se arvaus kohdalleen, niin siitä vielä tarkemmin mittaa sen mukaan tehdä tuo adapteri. Eikä se siitä. Tähän pitää tosiaan sitten vielä pistää vähän viistä, että tää satulalta tuossa mahtuu tuo vanne paikalleen, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa. No, se niistä jarruista ja sitten niin seuraavaksi katsotaan tämä taka-akselihomma, eli niin kuin ehkä huomasitte, niin tämä taka-akseli tästä Petrikasta puotettiin autosta pois viime kerralla sitten mitä kerettiin ja se on nyt tässä ja tällä olisi tarkoitus tehdä semmoista, että nämä tukivarsien kiinnityspisteet, niin näitä siirretään muutaman millin sisemmäksi ihan vaan sen takia, kun nämä renkaat, että ne saa aivan pystyyn, niin siellä on ihan muutamasta millistä kiinni, että se rappaa tuonne sisälle kaareen ja sitä ei, se on tänne ihan tuonne autoon oikeasti sisälle ottaa kiinni eikä nyt kaaret se ei pokkaamalla saa, niin sen takia muutamalle sisäänpäin. Täällä on sen verran hajurakoa on tässä vetarista, että nämä painaa sisään, että tuolla on muutama rakoa, eli nämä vetarit saa pois vielä peräpaikallaan, niin se pikku siirto sisäänpäin haittaa. Sitten tosiaan nostetaan näitä kiinnityspisteitä ja takapalkkia niin paljon ylöspäin kuin tuo auto vaan ottaa periksi. Ja varmaan joku sillä kysyy, että minkä ihmeen takia nostetaan kiinnityspisteitä ylöspäin, niin alapaa minä selitän mikä tässä on homman nimi. No niin joo, ja eikäpä naurakot. Se on vanhat pinkit, tai joskus olleet pinkit lastenvaunut, eli nyt välittäkö, mutta kuvikin takapa, että meillä on tässä nyt E30, eli meillä on se takakynkkä tässä näin. Tässä, mistä pidetään käsillä kiinni, tämä on tuo renkaiden
napa, eli vetari menisi näin. Tässä on se tukivarren kiinnityspiste ja täällä on auton massakeskipiste. No niin, nyt oletuksena kun tuo auto on uussa, se on semmoisella vitumoisella hirvitornin alustalla niin kuin se on, niin tämä linja tästä renkaan tai vanteen keskeltä tänne tukivarren kiinnityspisteestä menee suoraan tänne auton massakeskipisteeseen. Eli nyt kun se auto lähtee liikkeelle ja se renkaat vettää sitä eteenpäin, siinä käy tällainen, että se menee tuon kynnyksen yli tämä vaunu ihan heittämällä. Eli kun painetaan suoraan tätä massakeskipistettä kohti, niin tämä auto liittyy oikein nätisti ja ei tapahdu mitään erikoista. No, mitä tapahtuu sitten, kun me otetaan tämmönen helvetin korkea E30 ja madallettaa se suurin piirtein järkevän näköiseksi? No, siinä käy sillä, että tämä tukivarren kulma tästä muuttuu näin. Eli se ei enää tämä navan keskipiste ja tukivarren kiinnityspiste, se ei enää osoita tätä auton massakeskipistettä kohden, vaan se menee tuosta vähän niin kuin alitte. Mitä nyt käy, kun me työnnetään tuota auton massakeskipistettä kohden? Siinä käy näin. Eli siis jotka on varmasti huomannut tämän monesti, kun meidänkin videosta, kun tuolla autolla lähdetään liikenteeseen vaikka varttimaililta, niin siinä käy sillä, että se perä painuu linttaan, renkaat nousee, kääntyy tällain ja nousee irti tiestä, mikä ei todellakaan se pidon kannalta ole mikään hyvä asia. Niin siinä käy aina tällä, kun lähdetään viivata liikkeelle, että nämä tukivarret murtsahtaa ylöspäin näin. Niin, eli miten me korjataan nämä muuten kuin nostamalla sitä autoa takaisin siihen alkuperäiseen korkeuteen? No, meidän pitää nostaa näitä kiinnityspisteitä täältä näin. Optimaalisihan olisi sillä tosiaan, että se on suoraan tämä linja tästä navasta tukivarren kiinnityspisteestä on tänne auton massakeskipisteeseen. Mutta toki siltikin siinä tulee vielä sellainen vääntöefekti, mikä vääntää tätä ylöspäin. Niin kaikkein parasta olisi, että se olisi vielä mielellään näin päin. Että kun se auto lähtee liikkeelle ja pikkusen se väännättää tämän kohdalle ja sitten vasta pukkaa autoa eteenpäin. Että se niinku oikein löisi ne renkaat sinne kattuun eikä nosta irti sieltä kadusta, kun lähdetään liikkeelle. Niin tämän takia nyt tuossa nostetaan koko takaplakkia ylöspäin. Meillä on semmoiset Gargastikin pustat, joilla saa sitä 12 milliä ylöspäin. Ja sitten sen verran mitä korissa on tilaa, niin nostetaan niitä tukivarsin kiinnityspisteitä ylöspäin. Että saadaan tämä näin tapahtumasta tästä hommasta. Se ei varmaan ihan riitä siihen, koska tuota autoa on marallettu aika pidusti, että se näyttää noinkin järkevältä mitä se on tällä hetkellä. Mutta kokeillaan niin ainakin parantaa sitä tilannetta. Että olisi suurin piirtein parat mahdollista lähteä viivata liikkeelle sillä autolla. Ja sitten toinen vaihtoehto on varmaan varttimailille ihan vasta perään nostaa, että saadaan sitä kulumaa tätä paremmaksi. Mutta muokataanpa tuon taka-akseli nyt seuraavaksi. Sitten tähän yhtälöön voisi toki sotkea mukaan vielä antisquat, geometriat sun muut, mutta niistä on jo olemassa paljon parempia videoita YouTubessa, linkkaa vaikka jonkun tonne yläkulmaan. Ja minä en edes tarkkaan tiedä, miten ne kääntyy tämmöiselle linkkumalliseen museoakselille, mutta joka tapauksessa niissäkin lopputulema on, että jos perä niijaa, niin tuo tukivarsin kiinnityspiste on liian alhaalla ja sitä pitää nostaa ylöspäin. Tässä olisi sitten tämä meidän tämänpäiväinen uhrimme, eli en tuohon mikä siellä on paikallaan tuo taka-akseli tuolla noin, niin en siihen rupia koskematta. Se on hyvä ja toimia semmosena, että se varalle, että jos tämä menee vituksi, niin on paha mennä sitten taka-akseli pistää paikalleen tuonne autoon edelleen. Niin tää on yhdestä purkaa tuosta otin, tää on niinku yllättävän niinku vähäruosteinen taka-akseli verrattuna mitä näissä E30 yleensä on. Niin tää mulla on jotenkin sovittu käytössä ollut pitää nuo vaikka tuosta helvetti. Mutta täällä sitten mulla on tämmösiä mallensi tämmösiä kaveri vesileikkasi taas tämmösiä palasia. Eli noista tosiaan tarkoitus taitetaan noista leikkauskohdista ja pistetään tuohon noin ja hitsataan tähän runkoon ja katsotaan sitten tämän vanhan perusteella tuo kohta tuohon ja mihin pistetään pultireikä ja tosiaan hitsataan nämä tähän paikalleen. Näiden tilalle niin saadaan näitä kiinnityspisteitä nostettua. Että ne on aika lailla maksimia. Todennäköisesti saattaa pikkusen ottaakin jo tuonne korriin kiinni, mutta leikkaa sitten matalammiksi jos ottaa kiinni siellä tai muuta vastaavaa. Nämä tosiaan pistetään kiinni tähän ja tässäköhän ensimmäisenä tai tehdä sillä, että jos tosiaan pitäisi se muutama milli siirtää sisemmäksi, niin leikkaa muuten tämä helvetti, jätetään vaan vaikka tämä yksi puoli tänne paikalle ja sen mukaan mallataan tämä tänne kiinni ja sitten kun se on täpeillä kiinni, niin leikkaa sitten vasta tämä helvettiä täältä mikä jää jäljelle, mutta joo, semmoista.
näin ikkäänsä. Sitten tosiaan nämä vaihtetaan umpeen tuosta, kun tää on lopullisesti paikalla. No niin, semmoset mistä tuli ja ihan puhtaaksi ajan säästämiseksi tämmöset, eli nämäkin jos olisi tähän pisteeseen koittanut rälläköjä ja hitsata ja rälläköjä tämmösiä palasia 3 milli teräksestä, niin olisi äkkiä saattanut päivän mennä tähän hommaan, niin näitä on kumminkin nyt 20 minuuttia tietokoneella piirtämistä ja kaveri leikkasi nämä näin, niin siinä on jo valmiit palaset, niin saatiin päivän säästettyä aikaa täällä hallilla pyörimeltä, että muutenkin niin vähän kerkiä täällä olla pyörimässä, niin hyvä säästää aikaa tämmöisellä operaatiolla.
No niin, siinäpä se on modattuna ja tosiaan ei nyt varmaan ihan puolen millin tarkkuudella ole nuo reijät kohdallaan, mutta näihin tosiaan tulee vielä säätöpalat, että näitä voi liikutella ylös ja alaspäin. Ja toi nyt kokeilla, että pistäänpä reiästä reikä, eli pitäisi olla linjassa nämä kaikki reijät tässä näin. Niin. Joo, hyvin on linjassa. Tämä nyt ei ole ihan just, kun nämä reijät 12 set ja tämä 10 on tämä tanko, mutta ihan tarpeeksi linjassa on reijät. Mutta nythän sitä voisi melkein ankaa tänne tätä nostavat puslat paikalleen ja kokeilla miten se ottaa kiinni. Että jos vaikka ottaa tai etureunasta tai muuta, niin näitä voitaisiin tänne vielä sitten karsia matalammiksi, että en oikeasti tarvitse olla näin isot tätä ylhäältä. Niin kokeillaan pistää ne puslat kiinni ja katsotaan miten se istahtaa tuonne. No niin, menihän ne tuonne kun vähän sen pirralla pöydistä reikä, ettei se lähtenyt heti leikkaamaan, vaan että se lähti uppoamaan oikeesti. Ja tuonne pikaa tuonne ja kokeilepa paikalleen mitä näytöstä. No niin, sehän toppasi heti alakussa, eli tuolta tuottaa tonne bensatankkiin kiinni. Ilman sitäkin se ottaisi varmaan tonne koriin kiinni, niin pitää tuosta vähän veistää pois. Ja tuokin on aika lailla, että meidän ottaa vähän matalammaksi. Se ei siinä on mitään ongelmaa ottaa tuota vähän matalammaksi tuolta. Ja sama homma tuolla. Ja tuolla ei ihan niin lähellä tuo tankki on, mutta kumminkin niin pitää sitä siitä vähän vähentää. No niin, se sitä kummeni kun vähän rälläkkää näytti. Eli tuolla mahtuu olemaan ja tuolla mahtuu olemaan ja sielläkin mahtuu mennä aika lähellä, mutta kumminkin ja sielläkin mahtuu olemaan. Kyllähän siitä. No kyllä niin kovat nuo puslat, että mä en tiedä tarviiko se enempää rakoa kuin tuo 2-3 milli. Vakionahan siellä on iso rako sen takia, kun tuo vakiopuslat elää aivan helvetisti tuolla noin ja ylös alas liikkuu. Ja tuo just täyttä putkikin mahtuu just olemaan, että se ei ole ihan kiinni tuolla. Se näköjään kamerassa näkyy, mutta ei se ihan koske sieltä. Että se on ihan ok tuosta näkyy. Joo, eiköhän se siitä olla kummenemma, että se tosiaan tuskin pääsee tuosta liikkumaan kovilla puslilla ja täälläkin perässäkin on 2 jäykkää puslaa tuolla noin. Niin eiköhän se siinä, että puotetaan pois ja viimeistellään maalausta varten, eli ruosteet pois ja semmoista. Ennen maalausta toki vielä hitsasin paikalleen Kamperin ja Auraksen säätöpalat, jotka Iemelle meikäläisille jyrsi tähän. Kun oli hitsattu, vuorossa oli reilusti ruosteiden putsausta ja hiekkapuhallusta, minkä jälkeen takapalkki sai päällensä happopohjamaalin. Vaikka väliin olisi voinut laittaa jotain pohjamaalia, niin en jaksanut, vaan sekoittelin vaan suoraan kiiltävän mustan urtsin. Ja ei muuta kuin ruiskitaan päälle. Tai ei ehkä sittenkään. No, maalataan muut osat eka ja ripustetaan palkki uudestaan ylös. No voi jumalauta. Joo, jospa se nyt vähän aikaa pysyisi ylhäällä, niin saa maalattua. Ja vihdoin ja viimein olisi tosiaan nyt maalattuna tuo, että nykäsin 3 kerrosta tuollaista akryylimassaa tuohon päälle kiiltävänä mustana, että totta kai ne pitää alusta olla kiiltäviä mustia tommosessa orkkisenkissä vehkeessä, niin se nyt tosiaan, mutta ei mennyt ihan niinku elokuvissa niinku näitte tuossa, että tai jos joku elokuva oli, niin se oli vähän niinku Mr. Beanin elokuva, kun vittu kaikki tippuu tuosta ja menee vituksi, mutta siellä nyt maalia, eihän se kun ihan täydellisen hienoksi pohjaa tehnyt tuossa noin, niin ei se mikään täydellinen ole, mutta kyllä se mulle nyt kelepaa tuo ihan mukava kiitävä pinta tuossa noin ja se on kumminkin paskainen, kun se tänä autolle pistää, niin riittää, että ihan mukava asentaa. Ja vielä vähän kotelosuojaa sisälle, kun tuota on kumminkin hitsattu urakalla, niin muuten rupeisi ruostumaan sisältä välittömästi.
No niin, nyt kun tuo takapalkki maalattu, olisi aika pistää nämä karkastikin pussat sinne paikalleen, mutta tosiaan tässä oli, näissä ei tullut mukana sitä prikkaa tähän päälle, mikä tulee sitten kun ne on tosiaan nostettu, ja on tosi ohkainen tämä puslan tuo reuna, ja ainoat prikat mitä meitä löytyi oli näitä ihan vakion kokoisia, ja ne tulee vähän niinku tuolla, että käytännössä tuo ihan mitätön muovireuna tuossa tai polyuretanin reuna estää sitä liikkumasta, että ei minusta välttämättä, jos tulee vähänkään rasitusta tällainen, niin että se nostaa sitä palakkia ylöspäin, niin se saattaa hajottaa tuota. Ei minusta mikään maailman paras ratkaisu ole käyttää tämmöistä tämän kokoista rikkaa tähän näin, niin toki sehän kyllä pitäisi käytännössä aina alaspäin tulla se rasitus tähän, mutta kumminkin, että jos tulee ylöspäin rasitusta, että ei hajua, niin leikattiin ihan vaan tuosta 3 milli teräksessä tämmöiset isommat prikaat, eli ihan vaan tommosella rasiaporalla porattiin sama kokoinen mitä tämä on ulkohalkaisella ja oikein kokoisella sisähalkaisella porattiin 3 millin teräksessä tämmönen pellinpalasesta tämmöiset uudet prikaat, että näiden tekemiseen nyt ei kauan mennyt, niin pistän tämmöisellä nyt paikalle, ettei tuo reunan murtumisen kanssa ongelma, että nyt se katsoo, se tulee tuosta ja otat nämä prikkasen rasituksen vastaan, mikä tuohon voi tulla, niin eikä se tuolla nyt mene paikalle, että puhataan nuo kiinni. Ei muuta kuin paikalleen. Systeemi on vanha tuttu, 0,4, Perkele! Ranska tuonne vitu kiertäjät. meillä löytyy kaikki. No niin, hei, tännehän on liikettiin. No ei ole. Kyllä. Siellähän se komeilee paikallaan ja onkin hyvä aika päättää tämä video. Seuraavassa osassa päivitetäänkin sitten tuota perämurikkaa.